Morjesta vaan kaikille, se on Karke täällä. Tänään mulla olisi teille uutta Fortnite-videota. Ja tässä videossa meillä on vähän sen infoa tästä Season 4 lopusta, ainakin vähintäänkin, koska tää Internet Adam-tyyppi, josta mä myöskin oon puhunut aikaisemmin mun videoissa joku pari kuukautta sitten, niin tavallaan nämä sen liikit on nytten varmistettu 100-prosenttisesti todeksi, ja että se tosiaankin oli tuntenut jonkun Epicin työntekijän, koska Epic itse asiassa oli haastanut tämän kyseisen työntekijän myöskin oikeuteen, ja tämä oikeusjuttu on menossa tällä hetkellä, eli se varmistaa aika paljon näitä juttuja, ja se myöskin varmistaa vähän sitä, antaa tosi vahvaa ideaa myöskin tästä tulevasta mappimuutoksesta, mikä meille on tulossa tämän season 5. Mutta tosiaankin, ennen kuin mennään tähän videoon sen enempää, mä haluan mainita, että mulla on toi 13 500 V-Buxin, eli 100 euron giveaway, vielä käynnissä parin päivän ajan, eli jos haluatte osallistua siihen, viimeiset säännöt alkaa olemaan tähän näin, niin pistäkää ihmeessä noin kommenteihin, mikä on teidän suosikin paikka ländätä tässä Fortniteissa. Mä itse sanoisin, että oma suosikin varmaan on toi Shifti tai sitten myöskin toi Retail, jompikumpi näistä. Sanoisin, että on nämä mun lempparipaikat ländätä, niin pistäkää noihin kommentteihin, mikä teidän suosikin paikka on ländätä. Kuten myöskin varmasti että ootte pistänyt tykkäyksen tälle videolle ja myöskin tilannut tämän kanavan näillä ilmoituksilla. Eli tää giveaway myöskin pelkästään on mun tilaajille. Eli varmistakaa, että ootte tilannut tämän kanavan, pistä ilmoitukset päälle, pistä noihin kommentteihin, että mikä on teidän suosikin paikka ländätä ja vielä tykkäys tälle videolle. Mutta tosiaan, mennään itse tämän videon pariin. Jotkut teistä saattaa muistaa tämän Reddit-postauksen muutama kuukausi sitten, kun tämä Season 4 oli vasta tulossa. Ja tässä tosiaankin tämä Internet Adam-tyyppi sanoi, että se meteoriitti ei osu tuonne Tilteriin, vaan sen sijaan se osui tuonne Dustiin. Ja tämä oli itse asiassa ensimmäinen tyyppi, joka oikeasti sanoi myöskin, että tämä niinku tulee tänne Dustiin. Ja muutenkin pari näistä muistakin jutuista, joita se on sanonut tässä liikissä, on tullut toteen. Esimerkiksi just tämä, että tätä mappia muutetaan aina viikoittain, tai ainakin niinku pari viikon välein näissä mappipäivityksissä. Meillä on itse asiassa nyt aivan todella lähiaikoina myöskin tulossa uusi tämmöinen mappi-uudistus, ja mä tulin tekemään siitä myöskin kanssa videon. Mutta niin kuin sanoin, niin ne on tehnyt justiinsa näitä tosi paljon näitä eri mappimuutoksia. Tämä kolmas kohta tässä on, jokassa on tämmöinen, että sanoi, että Moistimire tullaan poistamaan tästä pelistä Season 4 loppuun mennessä. Eli tämä Season 4 on justiinsa tulossa loppuun nyt pari viikon sisään, ja tämäkin uudistus, jos tämä toteen tulee, niin pitäisi tapahtua todella pian, mutta mä tuun myöskin kohta sanomaan, että minkä takia tämä ehkä ei tuu vielä tämä Moisti lähtemään tästä, että minkä takia ne ehkä on muuttanut vähän sen tätä näiden aikataulua. Ja myöskin sitten viimeisenä se sanoi silloin aikoinaan, että Season 4 Balbasin teemana on tämmöinen supersankariteema, ja sitten meillä on ainakin kaksi noita hyviksiä ja pahiskineja, ja että ne olisi myöskin näitä omia, näitä Epicin skinejä tai niin kuin näitä supersankareita. Tietysti se tämän Omenin, Fatein, se on tullut sitten, meillä on tätä Omegaa, meillä on Carbide, meillä on toi Valori, meillä on vaikka mitä, Venturaa sun muita, näitä supersankariskineja, että tääkin näyttäisi olevan aika lailla oikeassa, kun sanoin, että tää on niinku tämmönen elokuvateemainen jompikumpi kuitenkin, että tässä on näitä supersankareita ja myöskin näitä superpahiksia, että tää rekordi niin sanotusti, että kuinka paljon se on ollut näissä asioissa oikeassa, on ollut todella paljon oikeassa, kun ottaa huomioon varsinkin just isä, että tää postattiin siis season 3 aikana ennen kuin mitään näitä juttuja oltiin vielä tehty tämän peli. Mutta tosiaan toi Moistimire juttu, se on vähän mielenkiintoinen. Täällä oli myöskin aikoinaan toinen tämmönen Reddit postaus, en aio lukea tätä näin kokonaan, koska niin mä oon tehnyt tästä myöskin aikaisemmin ton videon, mutta jos haluatte pausita videon, lukea tämän, niin voitte lukea, että tää tyyppi niin sanoo myöskin näitä aika mielenkiintoisia juttuja, ja tää justiä sanoo tässä esimerkiksi, että sillä on justiä joku Epicissä joku kaveri, joka työskentelee siellä. Tää on ilmeisesti eri tyyppi kuin mitä toi Internet Aram, että tää ei oo sen toinen tunnus, ainakaan mun käsittääkseni, mutta se justiä tässä näin puhuu, että tähän peliin tulisi kaksi noita uusia LTM-pelimuotoja, että olisi tämmöinen tosi iso Leviathan pelimuoto, ja sitten lopussa niin toi 80% tuosta muistimääristä tulisi tuhoutumaan. Siis on vitosen teemana olisi tämmöinen historiatyyppinen teema, myöskin että tämmöinen uusi trappi tulee, vähän niin kuin tämä impulstrappi, joka sitten oikeastaan on myöskin tähän peliin tullut, että se on tämmöinen mielenkiintoinen juttu. Toinen juttu mielenkiintoinen juttu myöskin, mitä se ennusti, on, että tämä Durburgeri tulee tähän peliin, ja se korvaa ton Slurpiusin jossain kohtaa, mutta mä en ole täysin vakuuttunut, että tämä tyyppi on ihan 100-prosenttisesti legitti,
Koska esimerkiksi tämä Durburger-juttu, samaan aikaan kun tämä postasi tämän postin tavallaan tuonne Redditiin, me myöskin saatiin silloin näistä pelitiedostoista ja kuvaa, että sun muuta infoa tästä Durburgerista. Ja toi Trappi-juttukin, että aikaisemmin tosiaan season ykkösen aikana muistaakseni nämä Trappit jo oli tässä pelissä, että voi olla, että tuolla on pari tämmöistä onnekasta arvausta. Mutta se toinen vaihtoehto on, että tämä on myöskin ihan legitti, mutta sitten Epic on tullut vaihtamaan muutamia näitä eri juttuja, että mitä niiden tavallaan piti tehdä tämän season 4 aikana justiinsa tämän Internet Aramin leakin takia, koska niin kuin sanottu, niin tämä Fortnite, kun se on ensimmäinen tämmöinen Battle Royale-peli, ainakin tämmöinen multiplayer-peli nyt yleisestikin ottaen, jossa on ihan tämmöinen kunnon storyline, ja tavallaan kun tämä leakki tältä Internet Aramilta saadaan paljon huomiota, kaikki niin kuin puhuu tästä, niin jos ne olisi tehnyt ihan täysin samalla tavalla kuin esimerkiksi mitä niin ne oli suunnitellut, ja myöskin, että jos esimerkiksi tämä on legitti, niin se välttämättä ei olisi ollut hirveän hyvä juttu, ja se onkin tosi iso syy, minkä takia justiinsa ne varmasti vaatii Epic ihan sairaasti täältä Hannah Jamesilta, joka oli sitten tämä Internet Aramin tavallaan se lähde. Toivottavasti seuraatte mukana tässä, että ei ole liian monimutkainen. Mutta kuitenkin niin, että on haastamassa sitä oikeutta. Varmaan aika isoista rahasummista puhutaan, että jonkinlaisista korvauksista ainakin, niin veikkaan, että on mahdollista todennäköisesti, että ne myöskin Epiciltä on tehnyt jotain viime hetken muutoksia, että esimerkiksi sen sijaan, että sieltä niin, kraaterista, meteoriitista tulisi tosi iso Leviathan, niin sitten ne vaihtoi sen ehkä viime hetkellä, että se on tuo blockbuster-juttu, ja toisen raketin tähän näin, niin kuin vaihtoi vähän sitä season 4 teemaa, mutta en osaa sanoa, saa nähdä. Mutta mä myöskin luin itse asiassa tätä, ihan tätä niin, oikeushaastetta, mikä tämän oikein nimi nyt onkaan. Anyways, luin myöskin tota noin, ja siinä oli pari mielenkiintoista juttua, että jotka justiinsa vahvistaa tätä Internet Aramin, mitä tää ainakin sanoi, oli ihan täysin legittejä, että tämän Internet Aramin oikea nimi on Adam DeMarco, vissiin sanon, voi olla, että sanon väärin, en ole varma, mutta tää niinku just tässä näin puhuu, että tää Internet Aramin, nämä leakit oli niinku oikeita, ja tavallaan, että ne ei pistäisi tuota Reddit-juttua tuohon puhuisesta tuosta Internet Aramista, jos ei nämä Internet Aramin leakit ikään kuin olisi sitten ollut legittejä, tätä tyyppi tosiaankin, joka tälle Internet Aramille liikkasi näitä juttuja, oli tämmönen Thomas Hänä, joka oli tämän Epic Gamesin pelitestaaja, että se testasi justiinsa näitä kaikkia patcheja, niin kuin esimerkiksi kun tiedätte, vaikka noin shopping cardit tuli, niin tiedätte varmasti, että niitä pitää vähän esimerkiksi testata etukäteen ja pelata tavallaan tämä peliä etukäteen, ennen kuin ne kaikki uudistukset tulee julkiseksi, varmistaa, että ei ole jotain bugeja tai ainakin, että olisi mahdollisimman vähän bugeja, niin se oli periaatteessa tämmönen työntekijä tuolla Epicillä, ja se sitten myöskin on lopettanut nämä työt tuolla Epicillä noin vajaa 3 kuukautta sitten, eli tosi tosi kauan aika sitten. Tämä oikeusjuttukin oltiin jo avattu joku vissiin pari kuukautta sitten, jos mä en ihan väärässä ole, että tämä juttukin on mennyt jo aika kauan, mutta mä itse kuulin tästä nytten vasta, että mä en ole hirveästi niin tietänyt tästä aikaisemmin mitään, että se on vähän sama juttu kuin toi PUBG-haastus toi Fortnite-oikeuteen silloin, että se on vähän niin kuin tämmönen down low, vähän niin kuin low key, en mä tiedä, anyways, että niin kuin hirveän niin tämmönen julkinen juttu ei ole, ja myöskin sitten niin tässä puhutaan, että tämä Internet Aram, että se oli tekemässä tämmöistä uutta tunnusta, koska sen tämä nykyinen tunnus tai se aikaisemmin tunnus poistettiin, että se on sitten tehnyt tämmöisen uuden tunnuksen Fortnite liikaa tuonne Redditiin, mutta tämä tunnushan poistettiin aivan saman tien, kun se teki tämän liikin, joka silloinkin meille oli aika hyvä niin indikaatio ikään kuin, että tämä tyyppi oli legitti, koska jos ne poistaa näitä tunnuksia, niin se on vähän se semmoinen, että jotain luultavasti on tapahtumassa ainakin. Myöskin sitten tässä seuraavassa kuvassa näette tässä kohdassa 60, että tämä sanoo, että tämä justiinsa viittaa nimenomaan tähän Internet Aramin tähän postaukseen myöskin tästä muistimaarista, niin sanomalla tämän I really want my spoiler about season 5 to happen, piste, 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 ja se myöskin sanoi tavallaan, että oli noin ihan samat sanat oli siinä Internet Aramin postauksessa, jossa myöskin just puhuttiin tuosta muistimaarista, että tuleeko se lähtemään, ja myöskin sitten tämä Internet Aram on uhkannut, että se tavallaan niin, mitä exposeaa jotain tuleviakin juttuja, näitä tulevia salaisuuksia, mitä tämä Fortnitein on tulossa. Että aika tämmöinen mielenkiintoinen juttu tulemassa, että se tosiaankin liikkasi aika paljon näitä season 4 juttuja, ja myöskin sitten niin se uhkaili aika paljon, että postaisi näitä season 5 juttuja. Mutta tämä on aika mielenkiintoinen nähdä, että miten tämä koko oikeusjuttu tästä niin kuin ehkä menee, en tiedä, niin kuin, koska näin tosiaankaan ei sano sitä tarkkaa rahasummaa, että kuinka paljon ne pyytää tältä Thomas Hanahilta, koska ne tosiaankin, tämä tyyppihän rikkoi tosiaankin tämän NDA-sopimuksen aika pahastikin, mutta tämä Internet Aram, niin sitä vissiin ei ole haastamassa oikein
oikeuteen, ainakaan tässä jutussa, niin mä en ainakaan nähnyt mitään, että niinku sitä oltaisi sitä itse internetarmia haastamassa oikeuteen, vaan nimenomaan tämä sen kaveri, tämä Thomas Hänä, joka työskenteli siellä Epicillä ja justiinsa rikkoi näin sopimuksen. Pistäkää ihmeessä näihin kommentteihin, mitä mieltä te olette. Uskotteko te vielä, että tämä muistimäärä tuhoutuu, vai veikkaatteko te, että ne on siirtänyt tämän muistimäärin tuhoutumista tai mitä nyt muokkausta, joka tähän mahdollisesti on tulossa, tuonne season 5 aikaan, että niinku ehkä meille tulee hitaasti sitä season 5 aikana sinne muistiin jotakin niinku pikkusta kylää tai jotain niinku tämmöistä kaupunkia aletaan rakentaa sun muuta, vai veikkaatteko te, että se raketti esimerkiksi osuu vieläkin sinne muistimäärin ja Epic pitää tästä niiden alkuperäisestä suunnitelmasta, joka ainakin näyttäisi olevan niitä alkuperäinen suunnitelma, että sille muistelee nyt, että tämän season 4 aikana jotain tapahtuu, että se tulisi nyt ihan lähipäivinä tyyliin, että se on aika mielenkiintoinen nähdä. Pistäkää meissä noin kommentteihin, mitä mieltä te ootte, mutta tosiaan muistimäär jotakin jossain kohtaa, mitä todennäköisemmin on tapahtumassa, se vaan on se kysymys, että koska, että onko ne viivästyttänyt sitä vai onko ne pysymässä tässä aikataulussa. Mutta tosiaan, se oli aika lailla tämä video tässä. Jos haluatte osallistua, että on 13 500 V-buksin, eli 100 euron kivoihin, niin varmistakaa ihmeessä, että ootte pistänyt tykkäyksiä tälle videolle, tilannut tämän kanavan näillä ilmoituksilla, ja myöskin viimeisenä kirjoittanut tuohon kommentteihin, että mikä on teidän suosikkipaikka ländätä tässä Fortniteissa, niin ootte mukana tässä jättikivojen arvonnassa nyt parin päivän päästä. Mutta tosiaan, se oli aika lailla siinä. Kiitos tosi paljon, kun katsoitte, ja näkyy ensi kerran. Moikka!